Hei, kiitos kutsusta tulla muistelemaan ja kertomaan ja visioimaan sitä, mitä on avoimet oppimateriaalit opettajan, ohjaajan käytössä, mitä on avoimuus opiskelussa ja oppimisessa. Mun nimi on Anne Rongas ja työpaikkani on Mikkelin kaupungin liikelaitos Otavia. On tullut maanviljelijän ammatista opettajan ja opetuksen kehittäjän työtehtäviin 2001 ja olen opiskellut itse verkossa hyvinkin paljon ja se siirtymä jotenkin niin kuin maailmasta toiseen silloin aikoinaan mulla oli vielä semmoinen eno, joka tuolla kauppakorkeakoululla teki aha, elämäntyönsä ja hän oli internetistä ja tietotekniikasta todella kiinnostunut ja, ja, siinä vaiheessa, kun itse keskellä ikää opiskelin, niin hän laittoi kaiken opetuksensa verkkoon, Asko Korpela. Ja sieltä enon selän takaa kurkin samalla kun opiskelin. Ja siinä vaiheessa justiin 2000-luvulle siirryttäessä, Teknologia oli tullut jo sellaiseksi, että kuka tahansa pystyi verkkoon laittamaan omia sisältöjään, mutta se ei ollut vielä kovin helppoa. Piti osata rakentaa kotisivut. Ja Siinä vaiheessa myöskin äh, siirryttiin hyvin vahvasti informaatio äh, niukkuudesta informaatio ylikylläisyyden aikaan. Eli myöskin äh, opettamisen ja opiskelun kannalta keskeisemmäksi ei enää noussutkaan se, että miten minä omaksun tämän sisällön, vaan miten löydän järkeä tästä kaikkialta pursuavasta aineistosta. Ja tämä murroskohta näkyy todella voimakkaasti myöskin sitten omalla opettajauralla. Ja tuohon olen piirrellyt semmoisen tunnelman, että, mikä tunnelma on opettajalla. Ja silloin kun mä aloin sitä omaa taivalta tuoreena noviisina opetin sellaisessa luokassa, jossa oli lasivitriinissä siellä luokan perällä konkari kollegan kaikki aineistot. Ne oli lukituissa kaapeissa ja, ja tota, mä illalla opetin aikuislukiolaisia ja, ja siellä hänen kaikki materiaalinsa oli mun nähtävillä, mutta mulla ei ollut pääsyä niihin ja Hikihatussa väänsin sitten niitä omia aineistoja. Ja, ja siitä sekä enon esimerkistä ja sitten jotenkin siitä omasta opiskelupolustakin, niin lähti sellainen ajatus, että, että hetkinen, että tämä ei ole nyt ihan se, missä, missä niin opettajan työ on parhaimmillaan. Ja kun muutos oli jo, jo siinä vaiheessa, Paljon paljon vilkkaampaa kuin mitä se oli tiedonsiirtoaikakautena, jolloin tieto oli sillä lailla melkoisen pysyvää, että niin, tota, opettajuuskin rakentui siihen, että opettaja tietää asiat ja sitten hän kertoo ää, oppilaille ja opiskelijoille. Ja sitten opiskelijat näyttää omaksumisensa sillä, että he toistaa sen opis opettajan kertoman tai oppimateriaalin näyttämän vaan jo siinä ajassa, että, että, opettaja ei ole tällainen niin, niin kaiken tietäjä. Nämä aineistot löytyy tuolta pitpistely avoin 2024. Ja on CC lisenssoitukin Creative Commons by SA. No, Mä Poimin tähän näytteitä menneisyydestäni. Et, et, ää, ensin tuskaillen opettelin rakentamaan niitä kotisivuja ja laitoin sinne oppimateriaalia ja avasin oppimistehtäviä ja opiskelijoidenkin tuotoksia ja jaettiin. Ja mitään järjestelmiä ei siihen aikaan vielä koulussa ollut tarjolla. Mutta sitten siinä niin muutaman vuoden kuluttua ää, niin, niin tuli blogit. Ensin ja sitten vikit ja, ja sitä myöten sitten, ä, mahdollisuus helposti julkaista verkkoon ja läksin ä, sitten rakentamaan ä, blogeihin esimerkiksi tuutorointia, niin kuin tuossa on näytteillä. Filosofia ykkösen opettajatuutorointi ä, blogi, ä, jossa teen näkyväksi oppimisen prosessia vasta siellä opiskelijoiden kysymyksiin, tuossakin on tuskailtu sitä, että miten, miten niin kuin vähän syntyi, opiskelijat oli vähän, että, että me saatiin niin vähän aikaan, mutta sitten mä kerron heille, että, että hei, vähemmän voi joskus olla enemmän ja joskus onkin hyvä keskittyä ja siitä voidaan ammentaa vielä pitkän aikaa, kun he teki todella hyviä kysymyksiä ja ja, ja tota, näistä vähitellen sitten mä käytin paljon blogeja, mulla on kymmenittäin blogeja niiltä ajoilta ja sitten tuli vikit ja niiden myötä siis tuo julkaiseminen ja semmoinen yhteistyöskentely, sillä tuli jo alusta ja sit, sitten päästiin sosiaaliseen mediaan, alkoi tulla Jai kuoli Suomessa tämmöinen ensimmäinen herättäjä, blogeissa kommentointipalstat ja tämän tyyppinen. Ja, ja siinä sitten alkoi tulla myöskin sellaista kollegiaalisuutta ja vertaisoppimista myöskin opettajalle, joka ei enää, o, enää niin kuin, uh, ollut se, joka tietää aina kaikesta kaiken, vaan hän on yksi oppijoista. Ja, ja tota, tässä on tämmöistä... Jaiku-keskustelua. Jaiku oli suomalaislähtöinen Jyri Engströmin luoma sosiaalisen median alusta, joka sitten myytiin Googlelle ja kuolla kupsahti sitten siinä kuolijaksi halatten ja, ja, lähdekoodista vielä syntyi kaiku, mutta sitten Twitter polki sen alleen semmoista pientä idealismia oli myöskin sitten tuossa kohtaa liikkeellä, kun pioneerit verkostoituivat keskenään ja tutustuivat verkon kautta ja tuli tämmöinen avoimen jakamisen toimintakulttuuri, josta sitten kehkeytyi myöskin semmoinen sometuverkosto, jossa, jossa sitten Tavallaan niin kuin monessa eri pisteessä ihmiset alkoivat kohdata toisiaan ja opettajat äh, niin, niin, tota, äh, kontaktoivat toisiaan ja erilaisilla hästäkeillä, niin kuin tuossa nyt on äh, otavan opiston paja, on ollut yksi tämmöinen, joka on sitonut ihmisiä yhteen, äh, otavan opiston äh, meidän nykyisen Ottavian alla, siis toimii Ottavan opisto, niin sieltä pajasta versosi sitten tämä niin tuota sometuverkosto, joka sitten tutki avointa oppimista ja oppimisverkostoja niin tämmöisenä tutkimusmatkana, sen murrosvaiheen, kun nämä avoimet alustat, ja sosiaalinen media, joka aluksi oli Web 2.0, kun ne tulivat tuonne opetuksen kentälle. Ja, ja kaiken kaikkiaan niin tuossahan oltiin lähellä hy, hyvin semmoista niin, niin, tota, ihmisille ä, perinteistä tapaa oppia asioita. Aina on kokoonnuttu jonkunlaisiin yhteisiin piireihin jakamaan omia havaintoja omia löytöjä, omia kokemuksia ja peilaamaan niitä toisten omiin, reflektoimaan, vaikka sitä sanaa tietysti ei ole käytetty aikoinaan, eikä, eikä niin tietoisestikaan ole tiedostettu. Hyvänä aika täällä nuotiopiirin äärellä me opimme paljon toisiltamme ja jaamme eteenpäin ja kehittelemme yhdessä. Ja, ja silloin puhuttiin muun muassa blogien kohdalla tämmöisestä blogosfääristä, koska se, että blogit oli avoimia ympäristöjä, niin, niin mahdollisti sitten sen, että blogissa voitiin viitata toiseen blogiin, ja sitten siellä oli tällaisia uh, oikein maine, uh, niin, niin maineen kasvatusta, että blogin kupeessa mainostettiin toisia blogeja, oli tämmöinen blogroll, ja siihenkin oli omat, omat uh, ne tekniset ratkaisut, miten saatiin sitten vaikka äh, syötteiden avulla näkymään, että mitä muut ovat kirjoittaneet juuri ja, ja äh, oli tämmöistä äh, niin, niin hyvin äh, jotenkin niin kuin iloista aikaa ja hyvän tahtoista aikaa ja, ja murheekseni niin joudun, joudun tässä myöskin tuomaan sitten sitä kriittistä tulokulmaa, että että ihmisten ja, niin, hyvän tahtoisuus ei ole ainoa ihmisten ominaisuus. Se, että me jaamme ja saamme toisiltamme, niin, niin tota, siihen on tullut aika paljon varjoja nyt sitten tänä päivänä. ja, ja, ja tota, Ehkä niin, tuohon loppuun vielä muutaman kriittisen sanan kerron, mutta äh, mä olen nostanut tähän menneisyydestä kolme tämmöistä kysymystä, mihin mä aikoinaan tiivistänyt. Ja edelleenkin olen tätä mieltä, että avoimuus oppimisessa ja se, että me jaamme, vaikka toiset siitä hyötyvät, se tukee aktiivista kansalaisuutta. Tämä on hyvin ajankohtainen tänään, tänä päivänä Yhdysvaltojen presidentinvaalituloksen selvittyä ja se, että mitä ylipäätänsä sitten on kansalaisyhteiskunta tässä mullistusten maailmassa ja, ja ä, miten aitoa kohtaamista voi syntyä ilman manipulointia, häirintää tai erilaista trollaamista. Ä, oma ehtoista sitä, että ä, jokaisella on tilaa, ä, omista lähtökohdistaan, olla mukana omalla tyylillään ja kasvaa vaikka vähän hitaammin sitten omaan ääneen ja osallistumaan omalla äänellä. Ja, ja se, että, että me voidaan myöskin formaalin opetuksen rajapintoja rikkoa niin, että sieltä säteilee sitten vaikka niiden avointen materiaalien kautta mahdollisuuksia niille, jotka eivät jostain syystä pääse osallistumaan formaalin opetukseen tai, tai, niin päin, että sieltä informaalin puolelta kansalaisyhteiskunnasta ja erilaisten aktiivisten toimijoiden kautta saadaan paljon virikkeitä ja ajankohtaisuutta formaaliin opetukseen. Se, että, että, ihmiset ruokkii uteliaisuutta, intohimoisuutta, leikkivyyttä, antaa energiaa ja, ja rohkaisee ja tekee mielekkääksi opiskelun ja oppimisenkin. Siihen tulee paljon tämmöistä tunnesidettä, joka sitten vahvistaa myöskin muistikuvia. Ja se tekee tavoitteellista niin tosta opiskelusta. Ja meillä voi joskus tulla turhaumia. Mä olen usein verrannut urheilun tai käsityön tekemiseen oppimista, sehän välillä niin kuin tyssää. Tulee virheitä tai ei opita, ei päästä eteenpäin. Ja me tarvitaan sisua ja sinnikkyyttä. Ja tässä myöskin sitten erilaiset esikuvat, niin kuin mulla oli vaikka se oma eno. Niin ne on todella tärkeitä, että on semmoisia, jotka kulkee edeltä ja myöskin jakaa sitä omaansa, niin että heidän omastaan voi oppia. Avoin opettaminen. Tämä uh, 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 niin edistää just sitä, että me ollaan kaikki tutkimusmatkalla ja opettaja ei ole joku semmoinen tiedonvartija, vaan, vaan hän tietää, tietää, miten asioita opitaan hyvällä tavalla. Hän on vähän niin kuin edeskäyvä oppija, niin kuin eräs rehtori sanoi kerran, mikä oli minusta kauhean kiva ajatus. Hänellä on tietysti oma virkavastuunsa ja muu semmoinen, että hän luo myöskin sen turvallisen puitteen. Ja tuo turvallisuus on tänä päivänä noussutkin äärimmäisen tärkeäksi ja, ja myöskin uhkaamaan sitten avointa jakamista. Öö, opettamisen ydin öö, pitää jokaisen löytää ja tänä päivänä ä, meillä töissä esimerkiksi ja, ja monessa paikassa puhutaan uudistavasta oppimisesta, ja transformatiivisesta, planetaarisesta oppimisesta, ä, että me pystyttäisiin myöskin meidän elämäntapaa siirtämään kestäväksi ja, ja siinä ä, kukaan ei kykene yksin tekemään. Ä, ja, ja se, että mä oon saanut siis todella silloin aikoinaan, kun mä laitoin kaikki mun oppimateriaalit verkkoon, mulla oli vielä äh, siinä vaiheessa, en etäopettanut aluksi, niin mulla oli 60 kilometriä kotiin, ja jos joku moniste unohtui kotiin, niin siellä se sitten oli. Mä hyödyin itse eniten siitä, että jaoin verkkoon om, omat oppimateriaalit, mutta kollegat tosiaan niin ihan vakavasti niin huolehtivat, että entäs jos joku hyötyy mä olin aika otettu, jos joku hyödynsi mun vaatimattomia aineistoja ja, ja on verkkoon jakanut sellaista aina, mitä on ajatellut, että tämä että ei ole se mun ydinbisnes, että tää on oheistuote. Totta kai täytyy olla hyvinkin tarkkana siitä, että mitä verkkoon jakaa. Et jos oma elinkeino tulee niistä oppimateriaaleista, niin ei niitä nyt avoimesti verkkoon kannata laittaa, vaikka niihin laittaisi Creative Commons-lisensoinnin ja kieltäisi vaikka kaupallisen käytön, niin, niin tota valitettavasti me, mekin esimerkiksi töissä ollaan havaittu, että, että sitten on ihan tämmöistä törkeää ryöstökäyttöä ja, ja tehdään uh, bisnestä ilmoittamatta siitä mitään oppimateriaalien avaajille. Ja, ja tässä nyt sitten on tullut myöskin uh, valitettavasti tekoäly tekemään myöskin tätä tämmöistä ryöstökalastusta ja, ja, ja näin. Aha, ide, idealismi aina kohtaa myöskin sitten karun todellisuuden. Joka tapauksessa tilaa on avoimuudelle ja jos ajattelen opettajana kasvamista, en varmasti olisi tässä työpaikassa, ellen olisi laittanut oppimateriaalejani verkkoon. Se on tuonut, tuonut paljon hyvää. Se on tuonut verkostojen tukea ja, ja, ja hyviä ja, tuttavuuksia, ystäviä ja erilaista luottamuspääomaa. Öö, yksin tehden ajatukset on totta kai, niin kun aina itsensä kanssa on samanmielinen, mutta, mutta semmoinen haavoittuvuus, keskeneräisyys ja oman öö, erehtyväisyytensä kohtaaminen on opettajalle myöskin äärimmäisen tärkeää. Öö, ja, ja kun me sitä toimintakulttuuria tuolla koulumaailmassakin kauhean paljon pyritään kehittämään, mietitään sitä, että miten Miten nämä erilaiset alustat, joissa me pystytään nyt jakamaan, miten ne tukevat meidän päämääriä? Ja jos katsotaan tätä historiallista kehitystä, että me ollaan voitu digitoida. Ennen puhuttiin tieto- ja viestintätekniikasta ja siellä oli sitä sähköistä oppimateriaalia. Ja sitten tuli tämä 2.0-sosiaalinen media, jossa tuli sitten nämä avoimet maksuttomat alustat, että niitä verkkosivujahan oli aika vaikea tehdä ja kallistakin se oli ja piti ostaa uh, niin, niin niitä ohjelmia kuin sitten uh, sovelluksia ja, uh, ja, ja sitä uh, verkkotilaa. Et, et, tota, uh, tekniset välineet ja kaikki tämmöiset, niin ne ei kuitenkaan ole se ydin, vaan... Se, että, että me päästään toteuttamaan uh, niin, niin tätä maailman edistämistä jollakin järkevällä tavalla ja ratkomaan uh, niin, niin tätä ihmiskuntaa vaivaavia suuria ongelmia. Itselle avoimet oppimateriaalit ja jakaminen on nimenomaan ollut kaiken aikaa niin kuin tämän suuren tavoitteen edistämistä. Tähän kuvaan ja tunnelmaan päätän ja, ja ja sitten siihen murheeseen, että, että äh, ehkä niin kuin tämä idealismi ei ihan joka kohdassa, äh, niin, niin tota, se, se kohtaa maailman varjoja, mutta yritetään pitää avoimuuden puolia.